Oliko siellä Bergheimissa Berliinin yöelämä erilainen kuin täällä Helsingissä? Pakko myöntää, että meidän porukalle tällä kertaa kävi kyllä karjukset siinä ovella. Että Sitten olitte liian tavalliseksi pukeutuneita. Se voi olla, Roope oli muun muassa pukeutunut kokonaan valkoisiin, mikä on aika ei ole optimoitu tohon dress codeen. Käy karjukset. Karjutui sekin. Sisään pääsi. Kuningaspeli. Rakkaudesta jalkapalloon. Tervetuloa Kuningaspelin jakson 10 pariin. Olen kokenut pelaajaurallani ja muutenkin urallani, no pelaaja nyt ei urasta voi niin puhua, mutta tässä niin kuin mediatyön tekijänä niin erilaisia kokemuksia ja sinä annoit tällaisen ehkä kaikkien aikojen mieleenpainuvimman unelman muiden perustajien kanssa ja mä halusin näin kokijan näkökulmasta Gillan kesäpäivistä nostaa pari hetkeä, jos sopii. Ihan niin, että tämä ei ole mikään kuulijoille semmoinen, että täällä seurassa tehdään hienoja asioita, että HV kaikille ei missään nimessä, vaan haluan ihan rehellisesti, avoimesti kertoa pari tuntemusta näistä, että mitä päivällä oli ja semmoisia pari huippukohtaa. Joo, siis sen verran taustaa tästä, että nimeltä nyt mainittu alasarja seura, jossa molemmat pelaamme, niin tosiaan pari vuotta meillä oli työn alla tämmöinen vähän isompi joukkueen kesäpäiväkonsepti, ja nyt kiitos Lux Yachts-nimisen veneyrityksen ja Rotorway-nimisen helikopteriyrityksen sekä muiden yhteistyökumppaneiden, niin saimme tämän vision vihdoin toteutettua ihan kiinnostavalla tavalla kyllä. Ja sait pidettyä tämän näköjään salassa, koska mehän tultiin niin kuin ainut vaatimus oli, että tulet valkoisessa asussa. Sanotaanko näin, että seuraavana päivänä asu ei ollut enää valkoinen ja sinä päivänä ostamani vaatteet menivät muuten roskiin. Löysin tänä aamuna 2 päivän jälkeen sen teepaidan, joka oli märkänä laittu reppuun, niin sekin meni ihan vaan sen takia nyt roskiin. Mutta ensinnäkin saavuimme tälle jahdille ja niitä oli ainoastaan 1, vaan 3 kappaletta ja tietysti henkilökunta esittäytyi ja kertoi mitä tuleman pitää osittain, jonka jälkeen sitten lähdimme merille ja totta kai open bar ja kaikkea muuta mukavaa, mutta sitten kun me ankkuroiduttiin 2 saunalauttaan ja syötiin, niin sen jälkeen alkoi taivaalta kuulua helikopterin ääntä ja Roope Rannisto Kimin kanssa, eli kuvaajamme kanssa saapui taivaalta ja aloitti tiputtelemaan futispalloja jahdille ja niitä sitten yritettiin ottaa haltuun ja on aika surreali tilanne olla tossa, kun helikopteri on päällä ja sieltä tulee pallo, niin siinä oli ihan aika kovat paineet ja tuntui taas, että mitä ihmettä tässä on oikein tapahtumassa. Ja tietysti seuran logot oli teipattu ja koko helikopteri oli kustomoitu, niin pakko sanoa, että hetken mietin, että herääkö tästä kohtaa. Se oli aika hurja. Ja varmasti kaikille muillekin oli samanlainen. Joo, siis tässähän tämä pallon heittäminen helikopterista, niin me siis sitä ei sinänsä testattu aikaisemmin, että se on aina oma kustannuksensa lähteä lentää, niin ajateltiin sillä että kokeillaan, että miten se toimii, että jos me oltaisiin sitä Nike- tai Pepsi-mainosta tai jotain öljymainosta oltu tekemässä, niin tämä olisi varmaan testattu, mutta kyllä mä vähän kuumotti, että ei tässä nyt niinku tietenkään mitään niinku ihmisten turvallisuutta riskeerata, mutta se, että lentääkö ne pallot niinku yhtään oikeaan suuntaan helikopterista, niin ei sitä ollut varmaan kukaan testannut, mutta hyvin se toimi. Että toimi on hyvin, mutta itse mulla kävi mielessä se, että hei, että tässähän olisi hauskaa laittaa 1 pallo takas Roopelle tonne. Sitä ei kyllä saa tehdä, ei, mutta siitä ei, okei, koska eihän se tapahtui niin nopeasti, ja mä mietin, että pitäisikö kokeilla, mutta mä rupesin jälkeenpäin miettimään, että mitä jos oikeasti sinne olisi ampunut yhden, niin voisi olla, että olisi vähän erilainen tilanne tällä hetkellä. Joo, me kysyttiin sitä kyllä, mutta ei missään tapauksessa, että se on vaarallista, mutta sieltä saa tiputtaa kyllä kaikkea.
No sitten tämän jälkeen hän piti tietysti, tuli tämmöinen lapsenomainen tunne itselläkin, niin kun menisi vuosia taaksepäin ja paljon trickshot-videota kuvanneena, niin vesijetit siinä tietysti ja hyvin paljon muitakin innokkaita pelaajia ja pitihän siinä kokeilla erilaisia trickshotteja ja pakko nyt sanoa, että vasenjalkainen topparimme Ronnie Back teki ehkä kaikkien aikojen trickshotin, kun potkaisin laivan kannelta pallon hänelle ja hän hyppäsi vesijetistä veteen ja hän hyvin itse varmasti sanoi, että laita mulle volley, eli hän voi potkaista volleyn. Ja niin hän juuri ennen kuin tippui mereen, niin pisti ilmasta, potkasi vasurilla volleyn takas syliin jahdille ja sanoin heti hänelle, että ei muuten onnistuisi, jos yrittäisimme 100 kertaa uudelleen. Joo, ei todellakaan. Että toihan oli sellainen, voidaan ehkä, se on toivottavasti julkaistu siinä kohtaa, kun tämä jaksokin on, niin me voidaan ehkä lisätä se tuohon videon niille, ketä katsoo videoa, mutta joo, siis oli vähän semmoinen, että niinku, joo, että jos sä tätä yrität, niin tämä ei niinku tule ikinä onnistuu, ja mikä todennäköisyys, kuitenkin se oli varmaan lähemmäs 10 metriä suuntaansa ja pallo sillä suoraan takas siihen. Niin joo, oli kyllä aika hieno shotti. Ja tästä ei puuttunut enää mitään muuta kuin minä ja sinä, Jason, lähdetään hyvillä mielin merille yhdellä näistä vesijeteistä, ja siinä vaiheessa, kun molemmat hyppäsimme siinä, niin se tuntuu aika kiikkerältä. Joo, ei se ollut välttämättä 2 operaattorille optimoitu. Sitten meidän valvojamme, joka vieressä katsoi meidän touhua, niin hänellä oli semmoinen 4 kertaa isompi jahti, ja siis vesijetti, tämmöinen valtava niin kuin huoltovesijetti. No ei siinä mitään, me lähdettiin siitä sitten vähän kokeilemaan, ja mä ajoin itse pystyssä siinä edellä, ja se tuntui, että menee ihan hyvin, mutta sitten ekan kerran pysähdyttiin, niin se oli täysin avuton se tunne, ei ollut mitään tehtävistä, sehän meni ympäri ja me oltiin sitten meressä. Joo, näitä sattuu. Mutta ei mitään, ei ollut yhdet Oaklyn aurinkolasit sinne merenpohjaan meni ja sulla oli OnePlusan vedenkestävä puhelin, joka toimi vielä ihan hyvin tämän uinnin jälkeen, eli en tiedä miksi sen puhelimen sinne otit mukaan, mutta hyvä, että oli vedenpitävä. Sehän se vesille lähtö tapahtui niin kuin hetken mielijohteesta, kun se oli vaan siinä, mä näin sen pysäköitynä tämä vesijetin, että no mä nyt kokeilen siinä ja kävin vähän pörräämässä ja tulin takaisin ja sit sä olit sieltä, no niin sä tuut kyytiin ja kyllä siitä jetistä hävisi myös kansikin, se tämä muovikansi, mikä siinä oli, mutta kaikista hauskinta oli se, että tämä kaveri, joka tuli pelastaa meitä siinä, niin hän siis, hänellä oli avohaava kädessä, kun hän oli kaatunut tuolla sähköskuutilla edellisenä päivänä, ja ei voinut tulla veteen, ja eihän meillä kummallakaan ollut osaamista, että miten se käännetään. Sä olit siellä kaatuneen jetin toisella puolen, ja sitten kun mä olin sen tyypin kanssa jutellut hetken, niin sitten mä olin pakko muuten huutaa, että oot sä vielä siellä, kun ei sua näkynyt. Joo, kyllä mä osaan uida, vaikka se ei ole se. Jos no kun mä luulin, että sä olit mennyt sinne alle jotain, että sä kokeilet, että lähteekö se käyntiin siellä. Joo, ei se varmaan silleenkään. Ei tiedä. Ei tiedäkään. No ei, mutta se käänsi sitten sen jetin silleen, että se oli itse siinä toisen jetin päällä ja pystyi kääntämään sen ja sitten tultiin turvallisesti takaisin, mutta oli pahan reissu siis. Huhhuh. Näin sitä 5:ssäkin voi kokea tällä iällä. Niin, mitähän sitten 4:ssä, jos sinne joskus päästään. Niin, ei nuskalla. Minkälaiset pitää olla joukkojen kesäpäivät? Trickshot 6. Niin, katsotaan. Mutta tämmöiset oli tämmöistä muun muassa oli meidän kesäpäivillä. Ja netistähän tässä on myös paljon nähtävissä lisää. Järjestäjän näkökulmasta, niin oliko se sitä, mitä toivoit? Olihan se, ja siis Roopelle, jonka mainitsit tuossa aikaisemmin, niin Roope oli tässä isosti, että me oltiin molemmat aikoinaan vuosia tai 2 vuotta sitten siinä ekassa palaverissa samalla veneellä, että miten tämän nyt voisi tehdä, niin nämä on välillä pitkiä prosesseja, mitkä jostain alkaa, mutta Roopehan tuossa oli isona operaattorina ja varmaan vielä enemmän semmoista käytännön stressiä siitä kantoi, että itsellä se oli kuitenkin, ehkä se tuotantopuoli oli enemmän sit oma duuni siinä tällä kertaa, ja ei kaikki meni tosi hyvin, että ei käynyt mitään negatiivista ja näin poispäin, niin siihen voi aina olla tyytyväinen tämmöisessä operaatiossa, kun on kuitenkin niin kuin aika monen miljoonan euron edestä erilaisia laitteita siinä lainassa, niin saa olla aina tyytyväinen, jos kaikki pysyy ehjänä.
tykkäsin erityisesti, kun tuottajana puhui tästä vaan kylmän viileästi helikopteri, että ei vielä. Että siis mulla on sitä hauska Joo, video. eihän me mitään radiopuhelimia niin tarvita. Ei tää on niin vakavaa. Että... Mutta hei, EM-kisoista jos puhutaan hetki, kisat ovat nyt takanapäin, ja itse olin vain etäyhteydellä mukana itse Berliinin EM-finaalissa, missä sinä ja meidän kuuntelijat, jotka voittivat liput sinne, ja myös Roopekin oli siellä paikalla, niin pakko kysyä. Mä en ole siis koskaan nähnyt edes minkään muun maan maaottelua kuin Suomen pelejä. Ja nyt ainoastaan tämäkin Ilosaari-rokin viereisen tämmöisen legendaarisen Gaudeamus-pizzerian niin kuin itse rakentamalla kisastudiolla, niin oma finaali meni siinä mielessä vähän puihin, että oli täydellinen paikka, mä laitoin sulle kuvankin Berliiniin, siinä oli oluet meillä ja pöytä ja screeni edessä, ja juuri kun peli alkoi, niin kuului, että valomerkki, ja mä ei, tää menee puolen tunnin päästä kiinni, ja sit kun mä näin noita teidän materiaaleja siitä reissusta, niin olisi tehnyt mieli olla mukana, sanotaan. Joo, no mutta näitähän totta kai pidetään kuuntelijat mukana, ja kuuntelijamatkoja tulee lisää, ja siis tosiaan omasta valinnastahan se jouduit kuitenkin, tai halusit kautta päädyit olemaan pois, että näitä tulee lisää, ei huolta. No vähän siitä tunnelmasta näin videoita, niin kuitenkin Espanjan ja Englannin fanit, niin videomateriaali näytti aika semmoiset lepposalta, että siellä oli hyvä fiilis, eikä mitään näyttänyt olevan suurempia järjestyshäiriöitä, mitä aina itse aiemmin nuorempanakin katsoin videoita, kun Englannin fanit riehuvat ja mättävät toisia, rikkovat paikat, mutta Berliinissä sitä ei tainnut olla. No ei ollut kyllä, ainakaan niin kuin, ei tullut vastaan yhtään sellaista. Enemmän vähän semmoinen ironisen humoristinen vibehan siinä oli monilla, tai miten se ainakin välittyi, ja hauskoja tilanteita, että sieltä oli löytynyt joku skotlantilainen, niin sitten espanjalaiset ja englantilaiset yhdessä alkaa heittää läppää siitä skotlantilaisesta ja keksiä siitä jotain chantteja, niin se oli ihan... Siis sillä oli hyvässä hengessä kaikki, ja se skotlantilainen oli ihan messissä, että no joo, et en mä tiedä, mitä mä täällä teen. Että Skotlanti ei täällä pelaa, kun ei me ikinä edes alkulohkosta jatkoon, mutta joo, siis ihan tunnelma oli sinänsä hyvä, ja totta kai Englannin kannattajia tai Englanti valkoisessa paidassa ainakin, voi olla, että joilla oli vaan valkoinen kauluspaita, mutta jonkunlaisessa valkoisessa paidassa niin oli varmaan 70% siitä Berliinin Olympiastadionista, ja espanjalaisillakin oli oma jenginsä siellä, mutta musta tuntuu, että Espanjasta toi maajoukkue meininki, se ei ole sillai niin vakavaa tai sellaista niin fanaattista ehkä sillä. Se ei ainakaan tuntunut siltä, se tuntuu enemmän semmoiselta hauskanpidolta, vähän sellaiselta niin kuin tosi positiivisen semmoisen niin kuin mukava hassuhattu meininki, eikä ollenkaan niin kuin semmoinen tavallaan hulina meininki, että sellainen mielikuva ainakin itselle tuli, totta kai jengi haluaa, että oma maa voittaa, ja totta kai se merkitsee, mutta se oli kuitenkin semmoista niin kuin maaottelumeininkiä, että se on toisaalta Suomessa huuhkajilla Pohjois-Kaarteella tosi hyvä, että on niin kuin tosi organisoituu kannattajatoimintaa, ja sellaista, että se on tavallaan tuntuu jopa semmoiselta niin kuin Suomen futisihmisten ja futisfanien yhteiseltä seurajoukkoilta, vaikka se onkin maajoukkoja, ja siellä on niin kuin eri seurojen käsittääkseni ihan niin kuin näitä aktiivisia ultrakannattajia, niin myös ikään kuin yhdessä mukana SMIK-jutuissa, mikä on vaan sillä, että ymmärretään se, että tämä on se niin kuin Suomi-futiksen isoin lippulaiva kuitenkin, ja se, että miten tämä joukkue, eli maajoukkue, huuhkajat, helmarit, pikkuhuuhkajat menestyy, niin sillä on iso merkitys niin kuin jalkapallon asemalle suomalaisessa yhteiskunnassa ja koko lajille sillä, että ymmärretään se niin kuin, ja tiedostetaan se laajempi merkitys, mikä maajoukkueella on niin kuin Suomen kaltaisessa maassa, ja jos ajatellaan vaikka Ruotsihan on niin kuin kokenut arvokisojen kävijä, ja oliko se nyt 94 pronssiottelussakin jopa, mikä on MM-kisoissa aika
kova statementti. Josta sanotaan, että aikoinaan Ruotsin buumi alkoi, näin puhuttiin niin nuorempana. Et se oli se niin kuin Ruotsi MM95, mikä Suomessa sitten oli jääkiekolla ja et on sillä väliä ja se on niin kuin hienoa aina huuhkajien pelissä ja peleissä, tapahtumissa. Se, että siellä otetaan se niin kuin asianmukaisella vakavuudella, että se on aika hemmetin tärkeää, että voittaako Suomi vai ei. No mistä toi sitten johtuu, että kauhea kysymys, mistä johtuu, että ei ollut järjestyshäiriöitä? Mä tarkoitan sitä, että niin kuin... No oli niitä varmasti jossain. Okei, joo, mutta siis lähinnä, että onko myös nuo liput sit niin jotenkin vaikeasti saatavia, että meneekö ne niinku tälleen tyyliin perheille vai miten jaetaan, mä en tiedä, mutta oliko siellä sitten semmoisia niinku liputtomia faneja? Aika vähän, ei ainakaan semmoisia, että ostetaan se peruspahvikyltti siinä 200 metriä stadikasta tuosta lippuja, niin oli aika vähän. Mutta ei ollut mitään valtavia niinku screenejä tämmöisiä ulkoa? Olihan siellä siis tämä niinku, kisa tämmöiset fanzoneit, mitkä aina rakennetaan. Se oli ihan hieno rakennelma. Suuren jalkapalloromantikko Louis Tomlinsonin muun muassa tapasin sieltä jonkunlaisen poikabändi jäbä tai jotain. Mä en tuosta musiikista niin tiedä, mutta kaverihan sä olit Ilosaaressa, niin Louishan oli Glastonburyin vienyt niin kuin oman telkkari, vähän samanlaisen kuin meillä täällä studiossa, mutta siis festarialueella laittanut kisakatsomo aikaisemmin sinne, niin hänet muun muassa nopeasti tavattiin ja oli ihan hauska allainen kundi. No mites toi... Ja käveli siis ihan 17 miljoonaa seuraajaa Instagramista tai mitä ikinä onkaan, niin, ja käveli ihan ilman mitään kummempaa security, että jotain perusjuippeja siinä ympärillä. Ei käynyt niinku iShow Speedille, jolta revittiin tukka päästä irti, kun hän oli tuolla fanittamassa Portugalin matsia. Joo, Speedistä voisi varmaan pitää oman jaksonsa. Se on ehkä jonkun toisen podcastin asia, mutta kiinnostava Euroopan kiertue ja Speedin nämä lennot, nehän oli niin kuin monena päivänä. Kyseessä on siis tämmöinen, onko se nyt amerikkalainen alun perin tubettaja, joka nyt asuu kuitenkin vissiin Englannissa aika pitkälti ja niin kuin management ja kaikki on Englannissa nousi aika nopeasti nousi tavallaan tämmöiseksi meemihahmoksi ja sillä ihan maailman seuratuimmat lennot, että aina seurataan jotain, tiedätkö, transfer deadline yksityiskoneita, niin kuin deadline day yksityiskoneita, mutta yhtäkkiä se on niin kuin Speedin joku lento, että mihin se on menossa ja tällä niin näin vaan, että hänen manageri laittoi johonkin, olisiko se Instagram-storyin tai johonkin laittanut, että joo, että nykyään niin kuin maailman seuratuimmat lennot on, että mihin Speed menee, kun niitä voi olla flight-radarilla, mitä jengi katsoo kanssa, kun ne kyttää jotain, että onko tämä pelaaja menossa tänne, tai kuka täältä voisi olla tulossa mihinkäkin, ja onko Mbappe nyt Lapissa vai ei ole, ja mitä ikinä, niin Speed oli niin kuin iso operaattori siinäkin alustalla kyllä. No sit mä ymmärrän tuon hiusten repimisen, kun siis hänet saatiin kiinni. No sit jos mietitään tätä itse finaalia, jos mietitään, pakko tähän väliin mainita, että jos katsotaan EM-kisojen välieriä ja finaaleita, niin varmaan 70% peleistä päättyi muuten 2-1, mikä on sinänsä niin kuin tälleen, onko 2-1 se uusi pilkkuskapa, että ei haluta, että sinne mennään, vai mä en tiedä syytä, että miksi niin moni peli päättyy 2-1. Ehkä ymmärrettävää, että ollaan tarkkoja, mutta halutaan, että se ei mene sinne pilkulle. Et onko tossa joku syy, minkä takia suurin osa peleistä päättyi 2-1? En tiedä. Siis jotenkin 2-1 on henkilökohtaisesti itselle semmoinen tulos, että jos vaikka lyö vetoa jostain pelistä, niin mä en kyllä ikin laita 2-1 tulos. Sillä on niin huonot kertoimet. Niin, ja se ei jotenkin, siinä ei ole fiilistä. Että joku 0-0kin, vaikka välillä sä tiedät, että tämä peli saattaa niin kuin hyvin todennäköisesti olla 0-0 syystä tai toisesta, niin sitten laitat vaikka sen. Mutta 2-1 ei, ja mulla ei ole ikinä semmoinen fiilis, että tämä peli päättyy 2-1, vaikka tosi moni peli silti päättyy 2-1 ihan tilastollisesti, mutta mulla ei ole ikinä semmoinen fiilis, että just tämä peli tulee päättyä 2-1. Joo, ja sitten tämähän ei meinannut päättyä 2-1, vaan 2-2, kun ehkä mun mielestä koko kisojen paras tuuletus nähtiin Unai Simonilta, kun Espanjan puolustaja haki maaliviivalta puskulla pelin loppuhetkillä niin kuin upean päätorjunnan,
ja Unai semmoinen tuuletus siihen, että nyt muuten voitettiin Euroopan mestaruus. Se oli mun mielestä niinku yksi hienoimmista hetkistä koko kisoista, ja siinä näit sen livenä, minkälainen tunnelma oli, kun peli oli loppumaisilla ja kun peli päättyi, niin katsomossa. Me oltiin aika lähellä siinä Espanjan jengiä, ja tosiaan siis hyvä tunnelmahan siellä oli, ja niinku semmoinen, mutta ei se mikään niin kuin eeppisin tunnelma ole, mitä niin kuin tulee mieleen. Että kyllä mä vaikka niin kuin Suomi-Liechtenstein-pelin päätösvihällyksen niin kuin rankkaan huomattavasti korkeammalle kuitenkin kuin olitko syyntakeinen verrattuna tähän siinä pelissä? Mä en tiedä, varmaan aika sama molemmissa, mutta hyvin tunnelmas mukana, ja en silloin kun sä oot katsomassa ihan vaan katsojana, niin kään siihen nyt yhden kisakaljan voi juoda sitä ennen, ettei siinä mitään. No ehdottomasti, ja myös meidän illan kesäpäivillä, mutta tuosta saanko vielä nostaa jälkijuhlat, oliko siellä Bergheimissa vai missä tuon Kariuksen kanssa olitte, niin tämä on siis vitsi, niin oliko siellä Berliinin yöelämä erilainen kuin täällä Helsingissä? Onhan se aika erilainen, niin siis mä oon joskus nuorempana siellä viettänyt paljonkin aikaa myös mainitsemassasi paikassa, mutta pakko myöntää, että meidän porukalle tällä kertaa kävi kyllä Karjukset siinä ovella, että ei tänään vaan. Sitten olitte liian tavalliseksi pukeutuneita. Se voi olla, Roope oli muun muassa pukeutunut kokonaan valkoisiin, mikä on aika ei ole optimoitu tohon dresscodeen niin sanotusti, mutta ei se yrittänyt. Mutta kävitte yrittämässä Bergheimia. Joo, ei sillä lailla liian tosissaan, mutta kuitenkin pitää se nyt nähdä sillä lailla edes ulkopuolelta, mutta kovat on sisäänpääsy vaatimukset. Joo, mutta oli kyllä itselle ehkä eka tai toka kerta, kun en päässyt, että mulla on ihan hyvä prosentti ollut kuitenkin, mutta se on varmaan, tämä ikä tulee kanssa, että ei näytä semmoiselta niin kuin teknopojalta enää. Tekno-Viking. Niin, mun näyttää enemmän Tekno-Vikingilta nykyään, niin ei käy Karjukset. Ja karjutui sekin. Sisään pääsi, karjutui. Nyt oli kerrankin hyvä, pakko antaa tolle kyllä pieni. Kiitos. Näitä myös kaudella 2 tulossa lisää paljonkin. Joo. Se riippuu teistä. Nyt 5 tähteä tälle vitsille. Joo, käsikirjoitustiimille palkankorotus. No hei, jos vielä yksi, ehkä kaikista tärkein, no miten ne Berliinin kebabit? Siis todella hyvää. Joo, ja mehän käytiin heti. Siis tämmöinen niin kuin, finaalikokemus Saksassa, kun ollaan moottoriurheilun mekassa, niin aloitettiin totta kai ihan tämmöisellä kevyellä kartingilla, että 10 minuuttia lämmittelyä, 10 minuuttia aikaa jo ja 20 minuutin kisa vielä siihen päälle, eli niin kuin 40 minuuttia ajoa siellä todella gettosessa, että nämä niin kuin Suomen Formula Centerit ja VM-karting maailmat, niin ne on niin kuin nekin on kyllä todella kiillotettuja verrattuna tähän, että siellä oli vaan joku semmoinen puolijoukkue teltta pystytty, missä oli joku virvokepiste ja sinne mentiin niin kuin todella gettoseen varastohalliin, mutta ihan hyvä pitkä rata oli ja aitoa asfalttia, että esim. Suomessa välillä on ajettu betonilla, mikä on tosi liukasta, niin sitä ei ole mikään karting podcast, mutta nyt se on ja pakko myöntää, että aika ja nopein kierros ja siellä oli radalla joku 15 juippi yhteensä, siellä oli muitakin kuskeja, niin täyttä dominointia alusta loppuun kartingradalle ja siis kartinghan liittyy jalkapalloon niin monesta kulmasta. Jotka kuuntelee tätä, niin Jason laittoi vaan kylmän viileästi Pirellin lippiksen päähän ja täysin vakuuttavasti muuttuu juuri autourheilu tämmöiseksi fluentiksi kuskiksi ja hyvin uskottavaksi. Jatka vaan. Joo, todella uskottavaksi. Niin mutta karting ja jalkapallohan kuuluu monella tavalla yhteen, että Castin kummipelaaja Mario Balotelli, hän on joskus suorittanut tällaisen, että hän on kuulemaan jonkun lähteiden mukaan Italian esikaupunkialueella sijaitsevan kartingradan osaomistaja, ei sinänsä yllätä yhtään periaatteessa ihan loogista, ja
hän oli sitten niin kuin täyskokoisella Ferrarilla jonkun friendiensä kanssa mennyt ajamaan sinne, että mitään kuvia mä en netistä tästä löytynyt, mutta tämmöinen tarina liikkuu, että Balotelli on, näitä voisi kyllä keksiä loputtomasti, että ei se enää tiedä mikä on totta, mutta hänen kohdallaan mikään ei yllätä myös. Ja sitten toinen legendaarinen karting-jalkapallotarinahan on tämä Liverpoolin mestarien liigan finaali edeltävät tiimipäivät ja karting-ajot, että Crouch oli sanonut omassa podcastissaan tai Talksport-radiossa tai jossain vastaavassa, niin kertonut vaan tällaisen, että okei, että nyt hänen auto oli niin kuin hajonnut, että jarru ei enää toiminut, ja sitten oli Xabi Alonso ja Dirk Kuyt siinä edellisessä mutkassa, ja sitten hänen piti valita vaan, että kumpaa päin ajaa, ja oli valinnut Kuytin jostain syystä. Ajo kaiteeseen. Joo, hän ajoi mieluummin kaiteeseen kuin Xabi Alonso tällä kertaa, ja kyllä sä katso nopeasti Transfermarketin arvon, että kumpi on. No vaikea sanoa siinä vaiheessa. No eiköhän se Alonso ollut oleellisempi. Pitää hengissä. Joo, eliminoi toisen kärkipelaajan siitä ihan niin kuin. Se on kilpailu huipulla. Sitä se on niin kovimmilla kartingradoilla ja Mihalek Tsekin joukkueestahan myös niin kun oli EM-kisoista, kun EM-kisoista puhutaan, niin hänhän joutui jäämään joukkueesta sivuun, että heilläkin oli ollut joukkueen jonkinlaiset tiimipäivät tai joku leiri ja oli mennyt niin kuin maastokartingia, mitä tämä ikinä onkaan, jotain itävaltalaista maastokartingia. No vähän niin kuin maastopyöräily, mutta kartingilla jotain tällaista vuoristokartingia mennyt ajamaan. Tämä on vielä joku päivä varmasti tuossa Kuningaspelin kuulijamatkan ohjelmassa, maastokarting ja anyway, tässäkin eliminoidaan toinen hosti, Lassi mene sinä edeltä. Joo, ja sieltä oli jonkunlainen niin paha haava tai joku tullut jalkaan tästä maastokartingista, että oli tämä, olisiko Twenten pelaaja, Hollannissa pelaava äijä, niin joutunut jäämään joukkueesta sivuun. Eli jos menette kartingradalle, niin varovaisuus mukana ja promillet matalalla. Itellä oli nollassa, niin sen takia varmaan menestyinkin niin hyvin. Ja tämä niin kuin Canizzares meni aikoinaan suihkuun. Niin Canizzaresin hajuvesi, ja kyllähän näitä löytyy. Liitmanen ja Nuuskapurkin kanssa. No, mulla on yksi story liittyen kartingiin. Mä niin kuin aloitin huipulta ja lopetin, ei nyt huipulle lopettanut, mutta otettiin yksi kierros Jari-Matti Latvalaa vastaan kartingissa. Okei, paljon makso? Ei maksanut mitään, me tehtiin tämmöistä TV-ohjelmaa, mutta maksoi mulle kyllä mestaruuden, koska hävisin siis yhden kierroksen puolella kierroksella. Se on aika hyvin. Joo, se karting on ihan kuitenkin, se on ihan kovaa ajoa sillä lailla, että kyllä siellä tavallaan ne, jotka jotain autoja dikkaa ajella, niin erottuu kyllä usein. Jari-Matti sanoi vaan, että tuu ulkoa siihen kurviin lujaa ja sitä lujempaa ulos. Että kyllä ne tekniikka käännöksissä ratkaisee. Oliko ihan hyvä arvio? Siis niin kuin tämmöinen oppi yhdeltä kierrokselta. Joo, ja että jarru ei kannata liikaa käyttää. Että ei ihan silleen crouchina, että silloin kun sä tarvitset sitä, niin sulla ei ole sitä, mutta niin kuin mitä vähemmän jarrua, niin sitä parempi. Ja sitten vielä kuvaaja antoi oman palauteensa, kun mulla oli Sennheiserin lähetin. Siinä välissä on semmoinen reikä siinä jalkojen välissä, että maa näkyy. Niin mulla oli tippunut se nappimikin lähetin ja se oli vetänyt maassa sen koko kierroksen. Se oli aivan naarmuilla se, niin tuli niin kuin tuplapalaute kyllä siinä. Ja siihen mä lopetin sitten mun karttinguran. Siinä menee maha hirmu sekaisin, kun se heiluu tälle ikämiehenä, niin ei kestä enää. Hei, kun sun pitää nojata sinne kulmaan aina. Aha, okei. Okay. Sehän on niin kuin painon siirto, ratkaisee myös. No nyt lähdetään sitten seuraavalle kuulijamatkalle, niin lähdetään tuohon maastokartingiin, koko jengi. Sopii. Joo. Hei, pakko, tuossa aiemmin mainitsit tästä 2-1 tulosvetoon laittamisesta ja et ole sen fani, mutta siirrytään seuraavaksi näiden huikeiden ulkomaalaispelaajien kautta suoraan suomalaiseen kotimaiseen jalkapalloon ja meidän Veikkausliigaan, tuotteeseen, joka on kehittynyt tässä koko ajan eteenpäin ja vuosikausia olemme jo jännittäneet, osa meistä, että voittaako joku muu kuin HJK Veikkausliigan, mutta tällä hetkellä
pyöritämme tässä kertoimia, ja kertoimet eivät näytä siltä, että kukaan muu voittaisi. Joo, siis itsellä ainakin on selekti visusti tolpalla aina, ja Veikkausliiga... Muutoinkin kuin juhannuksena. Joo, iso Veikkausliiga enjoyer olen itse ainakin, ja vähintään niin kuin joka kierroksella käytännössä nyt yhden pelin tietenkin on klubin kautta paikalla, ja joskus katon muitakin, mutta ehkä itse, me ollaan tosiaan siis saatu Coolbetiltä Veikkausliigan voittajakertoimet tällä hetkellä, ja jos katsotaan näitä, niin HJK Helsinki 1,65, KuPS 4, Ilves 7,75, SJK 8, VPS 41, FC Haka 46, Inter 101, ja noit loppuja on turha mainita, koska alkaa olla aika epätodennäköistä. 400, että sieltä 900. Että sieltä joku FC Lahti voittaa kaikki loput pelit ja jotenkin maagisesti menee pisteellä ylempään loppusarjaan, niin tässä kohtaa tosiaan nämä saattaa tietenkin muuttua heti tänä kuvauspäivän seuraavan päivän pelataan taas, niin saattaa tulla muutoksia ja näin poispäin, mutta yksi, minkä mä poimisin, olin tietenkin itse paikalla katsomassa todellista Veikkausliigan klassikkoa HJK Haka, ja miten Hakaan löytyy noin vähän luottoa, että yhden kerran 46 Haka olisi mestari huomioiden, että heillä on sarjataulukossa 27 pistettä, 16 peliä pelattuna tätä nauhoitettaessa, ja he on niin kuin periaatteessa 4 pisteen päässä kärjestä, niin miten voi olla, että niin kuin ihmiset kautta vedonlyöntimarkkina niin uskoo Hakaan näin vähän? No Haka on mielestäni ollut sellainen joukkue, joka on ylipäätään tonne, että tällä hetkellä 5. se on vähän niin kuin hiipinyt, että kukaan ei ole tuolla studionkaan puolella, siitä on hirveästi niin kuin puhuttu, ja tämä on tullut vähän jopa yllättäen, että Haka on noin niin kuin ylhäällä, mikä on mun mielestä tosi makea juttu ja näin, mutta jos nyt verrataan tuohon HJK:hon, missä itsekin oli tuolla töissä ja sinäkin olit tuolla hommissa, niin eihän Hakalla ole millään tavalla sitä materiaalia, mikä esimerkiksi HJK:lla on. Kausi on pitkä, 33 peliä pelataan, tällä hetkellä 16 pelattuna. Jos Hakalta loukkaantuu parikin tärkeää pelaajaa, niin se on siinä. Ja voidaan tulla ryminälläkin alaspäin. Kun nyt vaikka verrataan HJK:hon, joka teki, mä kuvailisin HJK:ta näin, että nyt lähdettiin korjailemaan niitä alkukauden virheitä myös tuolla staffin puolella, mutta myös pelaajien osalta, kun heti se sauma kävi, niin sitten laitettiin kättä taskuun ja hommattiin siis 8 pelaajaa heinäkuun aikana. Ja jos verrataan vaikka siirtoikkunaa verrattuna muihin joukkueihin, mä nyt heitän, että keskimäärin Veikkausliigajoukkueet hankkii 2,7 pelaajaa, tai ehkä vähän enemmän, ehkä 3,5 pelaajaa per joukkue. Hoiko teki niin kuin suurimmat hankinnat, joka tarkoittaa sitä, että siinä ei katsella enää, että miltä kenestäkin tuntuu, että hei, minä haluaisin nyt pelata, vaan oikeasti nyt tarvitaan sitä tulosta. Ja toinen on sitten se, että no nyt noin Mestareiden liigan karsinat ei lähtenyt käyntiin niin kuin haluttiin, mutta nyt sillä halutaan, nyt kun alkaa tämä niin kuin pelisuma, joka on jo alkanutkin näillä huippujoukkueilla, niin halutaan, että joka matsit saadaan tulosta, ja sitä on sitä ukkoa. Siis rosterissa on niin paljon äijiä, ettei kaikkia voi edes laittaa missään nimessä penkillekään. Niin, mahtuuko ne koppiin edes, vai joutuuko sitä koppia laajentaa tässä kohtaa? Että tuolla on tosiaan siis, ukko on tullut sisään, ja jotenkin mä silti niin kun oon totta kai HJK-kannattaja, ja sitä en yritä mitenkään niin kun piilottaa tai mitään, mutta semmoisia ajatuksia myös niin kuin vaan herää, että näitä ukkoja tulee sisään ja monenlaista ja niin kuin monennäköistä kaveria, mutta ei se kuitenkaan, niin kuin, no Lee Ervin, joo, siis ison profiilin pelaaja Veikkausliigaa ja näin poispäin, mutta pitäisikö sitten saman tien, kun lähdetään tälle linjalle, niin sitten vetää ihan kunnolla överiksi ja hommaa se joku Balotelli tai ei nyt ehkä just tää, mutta joku vastaava Marek Hamsik, joka oli silloin, eikö Göteborg Allsvenskanissa vaan yhtäkkiä oli se, että me hankittiin Marek Hamsik ihan läpällä vaan, niin
jotain tollaisia niin kuin vähän vielä ottaa sen pari profiilia ylöspäin sillä, että se Diego Forlan alkaa olla liian vanha jo, ja se oli muutenkin menossa Maarianhaminaan varmaan ekana, mutta jotain tällaista niin kuin pientä, että okei, nyt tuli paljon pelaajia, varmaan järkeviä ostoksia, hyviä pelaajia, mutta vedetään nyt ihan kunnolla, annetaan mennä vaan, otetaan kyllä sieltä joku tommonen Busquets, joka ei pärjäisi edes kakkosdivarissa, niin vai missä se nyt tarkalleen ei pitäisi pärjätä, mutta kunnolla vaan jotain tällaista niin kuin, pientä viihdettä kansalle. Siis hyviä hankintoja, mutta aika semmoisia peruspelaajia sitten kuitenkin, ja osa myös vähän sillä lailla, että ei ole niin kuin välttämättä vaikka joku Palumets, niin onko niin kuin mitään periaatteessa näyttöjä, mitkä sitten kertoo, että hän olisi niin kuin merkittävä muutoksen tekevä pelaaja, vaikka Veikkausliigassa, vaikka tosi mukavallinen kundi ja piirteisesti pelannutkin, mutta silti. Niin, jos mietitään nyt OIK, ottaisi Perpatovin tuosta noin, niin A, se toisi hirveän määrän myös ulkomaisia katsojia Veikkausliigaan, mutta sitten B, sä tiedät tämän ehkä paremmin, mutta verrattuna näihin HIK-hankintoihin, niin puhutaanko jo niin massiivista erosta siinä siirtohankinnassa, ja sitten toinen niin kuin ala-allegoria tuohon on toi, niin kuin, miten nykyisin skautataan pelaajia, että haetaan täysin statistiikkapohjalta ne tietyt osaamisalueet, ja mä en tiedä, mitä Berbatovin kohdalla lukisi tuossa tällä hetkellä. En mä tiedä, kun on varmaan joku 45 kuitenkin tässä kohtaa jo, että niin, että Taija Taivohan esimerkiksi tuli ihan kovalla, siellä oli kuitenkin AC Milanissa ihan muutama peli pelattu kohtalaisella tasolla, ja onhan noita niin kuin välillä tullut, mutta ikinä ei ole semmoista niin kuin aivan tajunnan räjäyttävää Veikkausliigasiirtoa. Ei tule ainakaan itselle mieleen. Totta kai paluumuuttajat, se kun Litmanen tulee, on se aina, silloin kun Forssell tulee iso juttu, Tainio, Väyrynen, kaikki nämä. Totta kai niin kuin Suomi-mittakaavassa niin kuin kovia nimiä on tullut, mutta sitten kuitenkaan niin kuin semmoista aivan älytöntä siirtoa. Se olisi vaan hauska nähdä joskus, että miten niin kuin yleisö reagoisi, miten se koko niin kuin futisyhteisö ja kupla siinä ympärillä reagoisi, kun laitettaisiin kunnolle, että ei 8 ukkoa sisään, vaan 1 ukko, kaikki siihen. Mutta siis ei urheilullisesti ei mitään järkeä varmastikaan, mutta hauska leikkiä ajatuksella, että minkälainen pelaaja sieltä voisi tulla, että joku Jesse Lingard esimerkiksi, niin tuolla hirveällä diilillä Etelä-Koreassa pelaa, että ei varmaan realistinen, mutta joku tommonen, tommonen underdog, jolla ura ehkä vähän niin kuin laskusuhdanteessa. No niin kyllä se vaatisi melkein niin kuin tyyli vedonlyöntiyhtiön tai öljyyhtiön tai jonkun ulkomaalaisen Saudi-tyyppisen ratkaisun siihen, että siis mä en tiedä näitä summia, sehän tämä on tämmöistä arvottelua, mutta voisiko siinä käydä niin kuin mitä Saudi-liigalla kävi, kun Ronaldo tuli sinne, että niin, sit Ronaldo ja Messi ja nämä on Neymar ja nämä on niinku tietenkin semmoisia Mbappe, Bellingham ehkä joskus niinku pelaajia, jotka sit oikeasti tuo sen yleisön, mutta eihän niinku se, että joku Jesse Lingard pelaisi Veikkausliigassa, niin mä en usko, että se olisi sillain niinku, sen takiahan sitä ei tapahdukaan, että kun siinä ei ole niinku taloudellisesti järkeä, että sitä ei ehkä tällä hetkellä pysty sillain niin kuin perustelemaan, ja jos siinä ei ole urheilullisesti järkeä riittävästi myöskään, niin sen takia sitä ei vaan tapahdu, että se on enemmän semmoinen ajatusleikki, mutta Turkkihan on hyvä esimerkki niin kuin liigasta ja jalkapallomaasta, joka niin kuin jatkuvasti sinne päätyy tavallaan niin kuin liigan statusta isompia pelaajia, aivan järjestä. Toki siellä on niin kuin isot seurat, on niin kuin aitoja suurseuroja, todella niin kuin iso yhteisö ja iso bisnestä, mutta silti jotain eri kebabia siellä syödään, kun sinne menee semmoisia pelaajia, kun menee. Eikös kaikkien aikojen suomalaissiirto ole tämä Jenkkien muistettavan nuori lupauksen, joka pelasi sitten Kupsin reservio? Niin, Fredi Aduhan pelasko se sitten Kupsissa ja sitten siellä jossain 2-3 divarissa, missä olikaan. Vitsi, mun pitäisi muistaa, kun mä oon sieltä itsekin kotoisin, niin tämä reservijoukkue, missä se pelasi, mutta joka tapauksessa Suomeen saapui ja ei Veikkausliigassakaan oikein päässyt pelaamaan, niin onko tämä sitten se tähtien? No se oli kyllä vähän sen pakko myöntää, että siinä oli niinku tällaista, mutta ehkä se oli niinku väärä seura ja markkina-alue ja näin poispäin sitten niinku tohon muuviin, että ei ollut sitä niinku klubinkaan tavallaan viestintäkoneista. Okei, se äijä ilmestyi sinne ja tietäjät tietää, mutta niinku,
ei sitten ehkä kuitenkaan ollut, siitä ei otettu niin kuin kaikkea irti siinä niin kuin viestinnällisessä näkyvyydellisessä maailmassa, ja totta kai sekään ei auta, että jos hän ei ollut niin kuin ihan huippupelikunnossa ja muutenkaan niin kuin riittävä taso Veikkausliiga edes, niin minkäs teet? Ykköskauden ainut puhelu, mitä ollaan ikinä otettu live-lähetyksessä. Soitat se Fredi Adulle? Mä soitan Fredille nyt tai hänen henkilökohtaiselle hyvälle ystävälleen. Halo, mikä oli joukkue, mihin meni Fredi Adu pelaa Kuopio, kun ei päässyt Edariin? Kufu. Kiitos, hyvä, ei muuta. Kiva. Hei, noin moi. Kufu, näin joo. Se oli, joo. No niin, se selvisi sieltä. Yhdellä puhelulla. Kyllä. Kiitoksia Markus Ihalainen. Kilauta kaverille. Nyt kun HJK on ottanut nämä hyvin vakuuttavat askeleet kohti sitä mestaruutta, niin jos verrataan tätä grafiikkaa ihan hetki, kun muistellaan EM-kisojen voittajataulukkoa tai näitä kertoimia, niin meillähän oli Englanti ykkösenä, Ranska, voittaja Espanja tuli vasta 4. Ja nyt jos samaa logiikkaa tässä käytetään, niin SJK on meillä 4. ja tähän hän uskoo hyvä ystävämme Mehmet Hetemai hyvin vahvasti, että SJK on aivan varma Veikkausliigan voittaja, joten tämä logiikka minulta, niin ehkä toi helppo ei olekaan aina se oikea. Siis pakko jotenkin ihmetellä, vaikka tosiaan niin kuin HJK kannattajana, että ei voi täysin objektiivisesti arvioida, mutta ehkä siitäkin johtuen, niin kyllä toi niin kuin 1,65, eli tarkoittaa sitä, että yli kerran 2 käytännössä niin kuin klubi veisi tästä mestaruuden, niin kyllä se tuntuu jotenkin jopa optimistiselta, että kuitenkin tuossa voi niin paljon tapahtua, ja tuossa on nyt niin kuin 4 joukkuetta, 3 joukkuetta tasapisteissä kärjessä, ja niin kuin 4 joukkuetta tuossa 4 pisteen sisällä, että ei Ilvestäkään voi vielä tuolta niin kuin laskea ulos missään nimessä, ja heillä on niin kuin sillä rosteri kunnossa niin kuin muun muassa Veikkausliigan ärsyttävin pelaaja Haarala, onko tehnyt 10 maalia siellä jo, terveistä Haaralalle, jos kuuntelet, hieno mies, hieno pelaaja, ja se on hyvä merkki, jos vastustajan kannattaa vähän ärsyttää, niin niissä pitääkin mennä, mun mielestä tämä on tosi paljon niin kuin kiinnostavampi kuin mitä ehkä niin kuin vedonlyöntimarkkinoiden ennustukset antaa ymmärtää. Et en mä niin kuin, kyllä totta kai mä uskon, että klubisilla rutiinilla, sillä tavallaan niin kuin pitkän aikavälin voittamisen kulttuurilla ja sillä, että kyllä se aina hoidetaan sieltä vaikka viikalla kierroksella, jos on siitä kiinni, niin kyllä tietenkin siihen uskon, mutta mä en pidä sitä noin niin kuin itsestään selvänä, että se automaattisesti tapahtuu. Viime kaudellakin se oli vikamatsi, mikä ratkaisi, että se on sitten pienestä kiinni. Mutta kyllähän tämä niin kuin pitäisi innostaa pelaamaan, tämä kerroin järjestelmä. Nyt olen tästä lähdössä yli huomenna Kups Eif-matsiin, niin kyllä näiden kertomien perusteella Eifillä nyt ei ihan valtavaa chanssia tule siinä pelissä olemaan, mutta kun mietitään nyt, mistä nämä seurojen, näiden parhaiden seurojen myös se tulos tulee ja se tulee niistä europeleistä, niin voiko tässä olla semmoinen, että toi kova pelisuma, mikä noilla parhailla joukkueilla on, niin sinne väliin voisi niin sanotusti iskeä, että nyt se valmistautuminen ei ole Veikkausliigaan niin hyvä. Nämä on ammattilaisjoukkueita, nämä on kaikki kyllä niin hyvin suunniteltu ja varauduttu, että en usko, että tuossa on mitään, mutta kyllä se tuo ne europelit ihan oman lisänsä kyllä. Ja kyllä se tuossa klubin tilanteessa niin kuin on niin kuin ns. Aikaa treenatakin välillä nyt ja tolleen, niin se, että nyt ei valitettavasti ole niitä niin kuin karsintapelejä niin paljon kuin niitä voisi olla ja niin kovin vastusta ei ehkä vastaan kuin ne voisi olla, niin on se sitten tässä niin kuin Veikkausliigapuolella varmasti ihan oikea niin kuin selkeä etu, että vaikka nyt Ilves tuolla, okei, no, ne on periaatteessa sama määrähän heilläkin on, mutta ainakaan niin kuin HJK:lla ei ole sitä niin kuin käänteistä tavallaan rasitetta ja haittaa niistä peleistä, että se toki puhuu niin kuin klubin puolesta Veikkausliigassa. Ja tällä hetkellä europelejä katsoneena, niin tällä hetkellä Ilves on vakuuttavin. Minun on pakko sanoa, itävaltalaisia vastaan pelasivat aivan huikean matsin.
Kyllä, ja sitten jos ehkä vielä mietitään tuolta putoajan puolelta, niin totta kai kaikki tietää, että Knistanin stadion on palannut poroksi, ja tästä ei nyt heitä mitään puujalkaa, vaikka tähän löytyisi montakin, mutta otetaan tämä nyt sillä lailla vakavasti ainakin toiseksi. Niin uskotko, että Knistan näistä tosi haastavista olosuhteista huolimatta niin onnistuu pysyä sarjassa? Et tällä hetkellä siellä on ihan niin kuin, ei voi sanoa, että turvallinen tilanne, mutta niin kuin omissa käsissä täysin toi asia vielä ja kaikki on mahdollista. Nostan nopeasti tuossa, kun puhuttiin noista siirtomarkkinoista, niin kuin HJK otti eniten pelaajana. Mikä joukkueesta teki vähiten, ei yhtään siirtoa suuntaan tai toiseen, tiedätkö? Onko se just Knistan? No se on Haka, josta puhuttiin juuri äsken pitkään. Mutta Kuka Knistanin tuli? Knistaniin tuli Tim Väyrynen. Eikö niin muuten olikin jo suoraan FC Vadusista tai missä olikaan. Se on aika kova sainaus. Kyllä, ja sitten minua vielä enemmän kiinnostavasti AJ Marcucci suoraan New York Red Bullsista. Joo, kyllä. Niin, hänhän niin maalivahti. Kyllä. Ja kun näin olikin. Joo. Maalivahti tuli sinne, ja vaikka siellä muutkin hyvät veskarit Knistanissa taustalla on, muun muassa Jiri Koski, terveiset sille, niin kyllä mä uskon, että Knistan pystyy kuitenkin, siellä on rutiini niin paljon, että toi stadion asia ei romuta edustuksen suorituksia, vaikka siellä meni, jos nyt otetaan 2 nopeat juttua, että mitä siellä tuhoutui, siellä ei ainoastaan mennyt edustusjoukkueen kaikki kamat, mutta kaikkien junioriseurojen tavarat niitä myös. Niin, ja sitten myös kaikki historia, pokaalit, kaikki mahdolliset meni siinä, että se on valtava isku, mutta valoa on tunnelin päässä, niin kun, onko hirveätä sanoa, että tässä tapauksessa kiinteistö oli jo tosi vanha ja näin, mutta kyllä uskon, että siihen se sijainti Helsingin näkökulmasta, no siis jalkapallon näkökulmasta aivan uskomattoman hyvää, että se paikka ansaitsee upean stadionin. Harmittavaa, että tällä hetkellä sinähän rakennetaan uusia valoja, mutta kenttä on käyttökielossa, koska siellä on paljon erilaisia tämmöisiä hiukkasia, mitkä voi olla vaarallisia, koska paljon junioreita treenaa myös siinä kentällä, että se vaikuttaa aika pitkäaikaisesti. Onneksi siinä on takana, taitaa olla toinen kenttä, mikä toivottavasti on käyttökelpoinen. Joo, se toinen tekonurmi, mun mielestä siellä voi reenailla. Mutta paljon on tullut eri yksityishenkilöiltä lahjoituksia, yli 100 000 euroa, ja homma menee niin kuin hyvin eteenpäin, vaikka karmea tragedia onkin, ja ehkä tärkeimpänä, että siis kukaan ei loukkaantunut. Niin, hyvä näin, että siellä ei, että yön aikana tämä käsittääkseni tapahtui. Se oli itse asiassa just silloin, kun olin itse lähdössä tuonne Berliiniin, niin siinä aamunahan tämä tapahtui. Mä katsoin eka, että onko tämä joku vitsi, että tavallaan... Joo, ja mä laitoinkin sulle, että mä en aluksi uskonut tuota todeksi. Niin. Mitä investointeja oli jo tehty siihen, uusi tekonurmi, mikä oli, ja toivottavasti vielä on se samakin, pysyy aivan sika hyvä. Myös katsomohan katettiin, korjattiin, uudet penkit, kaikki. Siinä meni myös paljon uutta infraa. Et sinänsä se oli kyllä tragedia, mutta tästäkin selvitään. Joo, eiköhän tavalla tai toisella, ja tosiaan käsittääkseni siellä on ihan niin kuin omistuspohjas kuitenkin on resursseja, ja ehkä tämä niin kuin voidaan kääntää jonkunlaiseksi mahdollisuudeksi, että sitten jos täytyy rakentaa ns. Kokonaan uudestaan, niin sitten se voidaan niin kuin ehkä tehdä nykypäivän ja jalkapallon ehdoilla, ja mä haluaisin niin kuin nähdä, jos siihen päädytään, että tehdään uusi, että tehdään sitten oikeasti semmoinen niin kuin riittävän pieni. Kaikki haluaa aina isoja stadioneita, mutta mä haluan pienen stadionin. Kompaktin ja hyvä akustiikkaisen. Niin, mahdollisimman jyrkät katsomot ja riittävän pieni, niin kuin, jolloin se paine on oikeasti, sun pitää ostaa se kauseri tai lippu ajoissa, ja niin kuin, se, että onko siellä 3000 vai 4000 vai 5000 ihmistä, niin se on enemmän se, että ketä siellä on ja miten he on mukana siinä, niin että ei se ole aina se iso massa, joka luo sen tapahtuman, vaan se, että sä voit niinku seurana myydä tietynlaista niukkuutta myös, niin mä niinku suomalaisessa urheilubisneksessä uskon hyvin vahvasti niinku sen mahdollisuuteen, mikä siinä on.
Ja tästä Veikkausliigasta vielä tällä hetkellä noin keskimäärin 6 peliä jäljellä, kun alkaa ylemmät ja alemmat loppusarjat, jolloin se peli muuttuu ihan täysin, että sä et saakaan enää hoikot kupsia SJK:ta vastaan, vaan sä alat niitä alempien sarjojen joukkueita vastaan sitten tappelemaan sitä säilymisestä, niin se on hyvin erilainen sitten se loppukaus myös Knistanille. Joo, toivotaan, että sieltä niin kuin just Penninkangas taitaa yksi tämmöinen sarjassa pysymisen spesialisti ollut Lahdes kanssa siinä sen näköisessä operaatiossa mukana, ja tosiaan ehkä toi Väyrynenkin niin menee nykyään jo ihan kokeneesta pelaajasta, vaikka muistan, ehkä mä oon niin vanha vaan, että joskus hän oli semmoinen nuori lupaus ja näin poispäin, mutta sillä ei ehkä siinä on niinku riittävät palaset, ja sitten katsotaan, miten se Roman pelikunta, että siinäkin on ainakin kokemusta, ja varmaan sitten kun oikeasti tulee tiukka paikka, niin kuin löytyy vielä jotain ekstraa siihen, niin joo, olisi tosi sääli, jos Knistan ei pysyisi sitten kuitenkaan sarjassa. Joo, ja nämä derbyt, mitä näiden kahden, kun Knistan ja HJK välillä on ollut, ne on olleet myös upeita tapahtumia, vaikka derbystäkin, sehän jo taitaa olla joku trademarkki ton IFK ja HJK välillä, mutta derbyhän tämäkin on. Niin, että ei toi se Stadin derby sillä ei tietenkään ollut, ja vähän erilainen asetelma, mutta itse olin just siellä Knistanin kotipelissä näistä, ja se oli nimenomaan niin kuin aito ja sympaattinen tapahtuma ja niin kuin hyvähenkinen meininki, niin kyllä toi on niin kuin sillä lailla lisää, tolle on kyllä tilausta. Ja toistoa. Jos joku tulee oikoista, niin sanotaan, että se tulee klubista, mutta jos joku tulee Knistanista, niin se tulee Knistanista. No niin, se siitä toistosta. Mennään eteenpäin. Kyllä. Hypätään seuraavaksi suomalaista jalkapallosta Englantiin ja Veikkausliigasta Valioliigaan, ja olet kaivannut meille, Jason, myös kertomia samaan tyyliin. Siis suomalainen jalkapalloyhteiskuntahan on siinäkin mielessä mennyt eteenpäin, että joskus silloin, kun mä olin nuori, niin lauantai-saunan jälkeen ihmiset katsoivat todellista mutapalloa, eli maailman kovinta championshipia. Siellä oli keltainen mitre ilmassa, mutta nykyään mennään Valioliigan selektillä, ja Ylekin näitä parhaan katseluajan pelejä aina välillä niin tarjoilee niillekin, joilta ei ruudun erittäin hintansa väärtiä tilausta vielä löydy. Valioliigalla on silti pitkä historia Suomessa ja Pohjoismaissa muutenkin, ja totta kai suomalaisia pelaajia, Shefkistä Mikluun on, ja nyt Jimi Tauriaiseen on operoinut tällä ehkä maailman kovatasoisimpana pidetyllä sarjatasolla tai sarjassa, ja ehkä tämän kunniaksi niin jutellaan hetken aikaa nyt Valioliigastakin, että ei jää ihan ton Veikkausliigan varjoon, niin tosiaan Valioliigakauden alku lähestyy, ja me ollaan tällaisessa hyvin aikaisessa Valioliiga-ennakkohengessä, eli siellä on preseasonit vasta käynnistymässä, mutta kuitenkin niin ollaan poimittu vähän vedonlyöntimarkkinan dataa myös tuolta Valioliigan puolelta, ja kertoimet tässä on tosiaan Coolbetiltä poimittu, ja nämä varmasti elää tässä, kun siirtoikkuna on vielä käynnissä, ja joukkueet tuolla vasta niin kun harjoittelee jalkapalloa, että jos sä tuolla tasolla pelaat, niin sun pitää silti tietenkin pelaa harjoituspelejä, joista muutama joukko on jo ihan mielenkiintoisesti suoriutunut siellä hyvin ja huonosti, mutta Cityä pidetään, City ja Arsenal on ne selkeästi niin kuin, yleisen mielipiteen mukaan, ja ainakin niin kuin vedonlyöjien mielipiteen mukaan, niin ne ykköshevoset ensi kaudelle. Cityn voittajakerroin tällä hetkellä vaan 2,38 ja Arsenalin 2,85, ja sitten seuraavaksi tulee Liverpool 7,5, Chelsea 15, Manchester United 21, Spurs 26, Newcastle 41 ja näin poispäin, niin mikä siinä on Cityssä ja Arsenalissa, että ne on nyt sit mukaan noin paljon edellä muita? Et kaikillahan täällä on isot budjetit ja hyvät joukkueet, ja Chelsealläkin miljardin dollarin arvoinen joukkue, jossa Jimi Tauriainen kuitenkin pääsi kentälle, terveistä Jimille, jos
kuuntelin, että se oli hieno hetki, oli pakko katsoa Chelsean pelejä. Että kyllä se joku päivä vielä tapahtuu silloin keväällä, kun pääsi penkille mukaan monestikin. Mikä siinä Cityssä ja Arsenalissa on, että ne on mukaan noin isoja suosikkeita? Mä en tiedä, vaikuttaako tähän myös niin kuin aiempien kausien tekemiset varmaan aika vahvasti, että mietitään mihin kausi loppui ja tietysti katsotaan vähän niitä investointeja, mitä tehdään. Nyt siellä varmaan Pep kyllä aika kauniisti jatkaa, koska näin hyvin menee, mutta itse olen jalkapallon seuraajana tällainen. Monet saa esimerkiksi vedonlyöllistä sen kipinän mennä nyt katsomaan Brentford Fulham-ottelua, mutta itse olen aina altavastaavan kannalta. Toni Saukkola sanoi, että häntä ei kiinnosta edes joukkueet, vaan hyvä futismatsi. Mä oon siinä mielessä eri mieltä, että mä aina haluan, että mä menen katsoa, kun City häviää. Ja mua kiinnostaa se, että tähän samaiseen nämä isot yritykset hakee voittoa, hakee mestaruuksia, niin mä haluan, että se rikkoutuu. Ja nyt jos katsotaan vaikka, otetaan yksi mustahevonen Valioliigasta kausi, kun Leicester voitti Valioliigan mestaruuden. Kyllä, siellä oli kuulemma ollut aika rento meidinki, että tästä nyt ei voi virallisesti puhua, mutta niin kuin tunnelma oli joukkueessa ollut rento, näin kuulin ihmisiltä, jotka sillä kaudella oli heidän kanssa erilaisia juttuja tekemässä, siinä oli niinku vanha kunnon joukkue, niinku kunnon tämmöinen altavastaaja tarina. Et tästä pieni kirjasuositus, että tästä on kirjoitettu, se on niinku Jamie Wardin näkökulmasta, mutta siinä kerrotaan koko joukkueen niinku tarinasta aika hyvin, niin kannattaa etsiä, jos löytää jostain. Niin tosi hyvä kirja, missä pääsee myös niin lähemmäs meininkiä. Kun Leicester voitti, niin koko joukkue tuotiin tietysti lentokoneeseen ja lähdettiin juhlimaan, niin yllätykseksi hänen täydellinen lookalike oli tuotu koneeseen, jolla oli tämmöinen koko asu, ja hän näytti aivan Jamie Wardilta. Hänellä on upea tämmöinen tuhkimotarina, mistä hän on noussut aikanaan Valioliigan huipuksi. Niin hän vaan kylmäviilisti sanoi, että kun koneessa tuli tämä lookalike vastaan, että look a full kit wanker. Elikkä se oli, hei. Niin oli, tottahan se oli. Mutta pakko sanoa siitä, että kukaan ei sillä kaudella odottanut, että Kasper Schmeichelin joukkue myös menee mestaruuteen, mutta no tarkoittaa se, että tällä hetkellä Leicesterin ensikauden kerroin on 1501, sama kuin Ipswich Townilla tuolla ihan viimeisillä sijoilla ovat, mutta minua yllättää, jos nyt mietitään Cityn taustaa ja kun saudit ostivat joukkueen ja sitten vaan alkoi mestaruuksia tulemaan, niin jo otetaan tuosta 41 kertoimella Newcastle. Siellä on käynyt vähän sama homma, mutta miksei ole lähtenyt oikein lentoon. Tällä hetkellä juttelin yhden läheisen ystävän kanssa, kuka on kotoisin Newcastlesta, niin tällä hetkellä siellä on tilanne se, että saudit ostavat Newcastlesta paljon maata, koska he haluavat, että heillä on myös niin kuin omaisuutta, kun öljy loppuu ja öljyn käyttäminen maailmalla loppuu, niin tämmöisiä huhuja Newcastlestakin, että siellä ostetaan paljon muuta kuin futisseuroja. Niin, ei pelkkä seuraa, että ostetaan koko kaupunki. Joo, no ei sinänsä mikään ei yllätä tuossa enää. Ja siis onhan niin kun Newcastle vähän se vikasteppi ehkä puuttuu, että käsittääkseni hekin oli vaikka tuossa niin kun Haalandin, oliko näin, että oli niin kun Haalandista aikoinaan hänen sopimuksestaan tappelemassa. En tiedä, oliko realismia ja monesta muustakin niin kun oli yhdessä vaiheessa tämä huhu, että myös Castin kummipelaaja tai kuningaspelin kummipelaaja Cristiano Ronaldo olisi tullut jonkunlaisella Saudi-lainasopimuksella Newcastleen, mikä olisi ollut kyllä sytyttävää kieltämättä. Ja siellä on vähän, että kaikkea voi tapahtua, mutta ehkä siinä kuitenkin se niin kuin semmoinen viimeinen steppi sinne niin kuin ihan oikeasti Valioliigan kärkikamppailuun, niin sitä ei sit vaan vielä nähdä, että se olisi tapahtumassa. Tiedätkö millä diilillä autodiilillä Saudi-pelaajat ajavat? Audilla. Volvolla. Mutta mennään näihin kertoimiin vielä sen verran, että ei tässä mikään niin kuin yllätä, mutta mennäänpäs legendaarisimpaan, no ei ehkä kaikista legendaarisimpaan, mutta melkein.
Manchester United 5. tällä hetkellä tässä kertomalla 21. Jason, onko tällä kaudella, onko tämä vuosi se Manchester Unitedin vuosi? Ei ole, eikä ole Arsenalin vuosikaan, ja siis oma historiahan Manchester Unitedin parissa on sillä lailla pitkähkö, että just kun näitä Ylen TV-pelejä joskus, siellä oli vielä Valioliigaakin muistaakseni, tai ainakin FA Cupia, että niitä pelejä pääsi näkemään, ja Paul Scholes oli jotenkin silloin sytyttävä pelaaja, että sen takia en tiedä miksi, ei se oikeasti ollut mitenkään sytyttävä, sehän on aika tavallaan tylsä pelaaja suhteessa, miten niin kuin hyvä ja kilpailukykyinen totta kai oli, ja Scholes ja Giggs oli sillä sen aikakaudensa, ja totta kai Beckham, ja sitten myöhemmin niin kun, sit vaikka kulttipelaajat Diego Forlan tai Jesse Lingard tai tällaiset niin kuin Victor Lindelöf, jonka kanssa tuskin kuuntelee, mutta jonka kanssa tullut tehtyä duunia myös aika paljon, niin siellä on aina jotenkin ollut kiinnostavia pelaajia seurata ja niin kuin kiinnostava tarina, ja Manchester Unitedhan on sillä ensimmäisiä niin kuin jalkapalloseuroja, jotka ajatteli itseään globaalisti, ja sehän tänä päivänä ihan niin kuin isoimmille seuroille ihan arkipäivää, että ajatellaan, että ollaan globaali brändi ja yritys, ja Manchester United oli ehdottomasti niin kuin edelläkävijöitä siinä, miten se puoli ymmärrettiin. Ja oikeastaan kaikkeen tähän liittyen, niin pakko kyllä sanoa, että en mä niin kuin ihan kaikista näistä uutisista, mitä täällä nyt tulee, kun Ineos-omistaja Ratcliffe on isolla egolla ja presenssillä ostanut vähemmistöosuuden seurasta, mutta silti on kontrollissa niin kuin urheilupuolesta ja käsittääkseni, eli on kontrollissa, vaikka ei omista valtaosaa seurasta ja näin poispäin, ja siellä on niin kuin kaikkea, yksi uutinen oli tossa, että oliko se nyt 250 työntekijää seurasta vähennetään, eli seurassa, jossa on toki Valioliigan käsittääkseni isoin, niin kun, että se on yrityksen isoin, että siellä oli joku 1100 työntekijää, niin että siitä kuitenkin otetaan niin kun melkein 25% pois, ja vielä niin kun se tausta, mitä itse ainakin löysin tästä, että se on aika tämmöinen niin kun puhdas numero exercise, että ketä ei sinänsä kiinnosta niin paljon, että jos joku on siellä vaikka niin kun 20 vuotta tai 15 vuotta tehnyt duunia sille seuralle, ja sitten vaan, että okei, no nyt pitää vähentää, että niin kuin te voitte nyt lähteä ja näin poispäin, niin urheilubisneksessä sitten kuitenkin ja brittifutiksessa myös, niin kun ei ne palkat, mitä niin kuin toimiston puolen jengille keskimäärin maksaa, varsinkin jos sä et ole niin kuin tosi päättävässä asemassa, niin eihän ne ole mitään maailman isoimpia, että kyllä siellä nyt niin kuin käytetään sitä tavallaan statusta valuuttana, että sinne löytyy ikään kuin ihmisiä, jotka sinne haluaa, niin sitten, että jos niin kuin yksi Antoni maksaa vaikka 10 miljoonaa tai yksi Mason Mount maksaa 4 miljoonaa vuodessa, niin vaikka sillä 10 miljoonaa, jos ajatellaan tälleen niin kuin vähän optimistisestikin, että vaikka yksi työntekijä sivukuluineen maksaisi 100 tonnia vuodessa, niin sehän on niin kuin 100 työntekijää siinä niin kuin yhden Antonin liksa. Ja kyllä mä veikkaan, että ne 100 työntekijää niin kuin jotain lisäarvoa sille seuralle kuitenkin tuottaa, että missä toi menee sitten toi raja, että onko toi nyt se paikka, missä säästää ja mikä se niin kuin oikea tasapaino on, niin vaikea sanoa. Ja vähän niin kuin kaikki toi, minkälaisia totta kai sieltä vuotaa nyt hirveästi juttui, kun niin kuin Ineos tekee siellä mitä tekee, niin totta kai niin kuin kaikki vuotaa medialle, koska ei jengiä sit siinä kohtaa näytä kiinnostavan mitkä NDAt enää, ja en tiedä onko sellaisia edes perustyöntekijöillä, niin paljon niin kuin jopa absurdeja uutisia tulee, että tämmöisiä muun muassa, että toimistohenkilökunta ei saa enää tilata toimistotarvikkeita, tai kun niin kuin, jälleen staffi oli mennyt FA Cupin finaaliin niin kuin pelaava joukkue ja ulkopuoliset ja näin poispäin, niin oli joutunut jotain itse maksaa näitä kuluja ja niin kuin firman luottokortteja sillä ei otettu jengiltä pois ja keittiön kanssa ollut isoja ongelmia, että tällainenkin legendaarinen tarina oli, että Briteissä on tämmöinen hygiene rating, eli tavallaan vähän tämmöinen, en mä tiedä onko Suomessakin jossain, niin kuin, että sulla on semmoinen joku oiva rankkaus, että miten niin kuin hygieninen joku sun ravintolan keittiö, ja sitten Manchester United oli saanut sen huonoimman mahdollisen, että siellä oli tarjoltu jotain raakaa kanaa, ja homma oli ollut ihan sekaisin sielläkin, niin
en mä nyt tiedä, että onko tämä nyt se, jossa sulla on niin kuin valtava brändi ja valtava, niin kuin, että kyllähän tämä niin kuin toi koneisto saadaan tuottamaan rahaa, ja totta kai kun se tuottaa rahaa ja rahaa tulee sisään, niin sitten se niin kuin 10 miljoonaa Antonille ei sitten tunnu haittavan niin paljon, mutta onko tämä nyt niin kuin se tapa valmistautua kauteen, että sä niin kuin vähennät yhtäkkiä 4 niin kuin sun seuran työntekijöistä, että kyllä mä veikkaan, että tämmöiset jutut vähän heijastuu, ja niin kuin mitä itse tuosta Ineoksen toimintatavasta, niin käsittääkseni he on monessa asiassa onnistunut tosi hyvin, ja niin kuin myös siinä, että monialayrityksen niin kuin voinut tulla eri aloille ja käyttää niin kuin tietynlaisia lähtökohtia, ja niin kuin saanut sen mallin toimimaan, eli aivan niin kuin giganttisella itseluottamuksellahan Ratcliffe tulee sisään, mutta en mä nyt sitä Ineoksen fake defenderiä kyllä on menossa ostamaan tai mitään muutakaan, että mä en täysin symppaa, mä näen, että toi on liian corporate, toi on niin kuin liian, mä sanottaisiin Killan treeneissä, että toi on liian tryhaa, että hei, että te omistatte yhden maailman isoimmista jalkapalloseuroista, sit sä alatte niin kuin säätämään tuollaista jotain seuran työntekijöiden toimistotarvikkeita. Et mä ymmärrän, että se on niin kuin matter of principle, se on periaatejuttu, että nyt niin kuin meidän täytyy right-sizea tätä meidän corporationia nimeltään Manchester United, sillä good luck with that, mutta niin kuin edelleen toivon, että olisi Manchester Unitedin vuosi, mutta samaan aikaan olen vähän huolestunut kuitenkin, että onko tämä Ratcliffin niin kun tyyli ja tapa sitten kuitenkaan se, millä niin kun tämä seura lähtee uudelle tasolle. Onkohan hän saanut jo lempinimen työntekijöiden joukossa, että Cliff Rat, mutta jos vaan pikkasen otan tuosta kiinni, itselle nuorena, niin Manu oli se ehkä ainoa jengi, mitä olen koskaan fiilistellyt, koska kun elettiin VHS-aikaa, ja aina kun olin ulkomailla, niin halusin tuoda sieltä jalkapallon VHS-sia, kun mainitsit tuosta, että on tehnyt aina tämmöistä kansainvälistä brändäystä hyvin, niin se piti paikkansa. Mihin tahansa menin, niin ostin VHS, niin se oli ainoastaan Manu VHS, ja oli kausijulkaisu 2001, Season Review, 1000 Manu-maalia. Mulla oli niitä VHS vaikka kuinka paljon. Ja ei ollut mitään YouTubea, mä vaan katsoin niitä VHS, ja tiedätkö, oli kaikki kauden uutiset, aina mentiin kuukausi kerrallaan, mitä siellä on tapahtunut, mitä highlightsit peleistä ja uutiset, pelaaja, ketä tuli sisään, ja aivan nerokas, noi takaisin. Mä fanitin Manua paljon, sitten tuli niinku, no hei, Peter Schmeichel, 99, Jämppäri mestaruus, siellä oli niinku ihan järkyttävä isoja juttuja, mitä tuli katsottua. Sitten meni aikaa eteenpäin, sitten se vähän hiipu, sitten tuli Ronaldo, sitten sitä seurattiin, kun se oli aivan uudenlainen pelaaja Valioliigassa, sitä katsottiin paljon. Sitten taas homma vähän rupesi hiipua, sitten niin kuin mielenkiintoiset tämmöiset niin kuin nostoyritykset myös takaisin tuohon kovaan brändäykseen, niin mun mielessä on ollut Berbatov vanhoilla vuosilla, Zlatan vanhoilla vuosilla, Ronaldo uudelleen vanhoina vuosina, mutta nyt kun katsotaan tätä kerrointa 21, niin nykyisin puhutaanko jo niin sanotusta hiipuvasta tähdestä? Kyllä, tässä varmaan pelillisesti vähän puhutaan. Mutta jos tässä olisi kerroin tällä hetkellä, että millä todennäköisyydellä Manchester Unitedin yhtiöstä lähtee 100 työntekijää, niin se on varmaan joku 1,6, koska kaikki rakastavat Kirstun Vartija, joka heti ensimmäisenä alkaa niin menoista kiristämään, että ei enää uskota itsekään siihen valtavaan mestaruuteen ja tulolliseen, rahalliseen, taloudelliseen voittoon. Joo, siis tämähän ei ole rahapodi eikä sijoituskästi, eli täällä ei niinku puhuta taloudesta siitä kulmasta, eikä ole tarkoituskaan, mutta enemmän niinku ehkä se, että mikä tunnelma siellä on, ja siis niinku kaikki tämä niinku pieniä asioita, esimerkiksi joukkueen ruokala, niin aikaisemmin oli sillä lailla, että työntekijät ja pelaajat, tämä ruokala, jonka hygiene rating on siis huonoin mahdollinen käsittääkseni edelleen, eli en tiedä, toisinko omat eväät, jos olisin Manul duunissa, mutta siis ennen pelaajat ja henkilökunta kaikki niinku käytti samoja näitä tiloja, ja nyt
tuli niin kuin ehdoton kielto, että muut työntekijät ei saa mennä niin kuin samaan aikaan sinne kuin pelaajat ja kaikkea tällaista niin kuin vähän outoa, että jos joskus aikaisemmin on niin kuin ollut hyviä juttuja, millä on rakennettu sitä tiimihenkeä ja niin kuin, tavallaan semmoista seuraan paljon enemmän kuin ne 11 pelaajaa kentällä. Nyt tulee kaikkia tämmöisiä pieniä signaaleja, että homma on niin kuin tosi sillai, niin kuin, en tiedä onko se nyt sitten kylmää vai onko se vaan semmoista niin kuin jopa omituista, että nämä on niin kuin omituista, sehän nyt ei maksa mitään seuralle, että pelaajat ja muu henkilökunta syö samassa ravintolassa, että se samaan aikaan, se ei ole niin kuin keneltäkään pois, se ei maksa mitään, se on enemmän vaan semmoinen statementti omistajilta ja niin kuin yläpuolelta taas, että hei, että ehkä se ei työntekijöitä ei arvosta sillä tavalla, kun niitä voisi arvostaa ja nähdä niitä kokonaisuutena, että väittäisin, että tosi moni muu seura niin haluaa nimenomaan rakentaa tämmöistä niin kuin yhteenkuuluvuuden tunnetta ja kaikki näitä, niin kuin, siis näitä yksityiskohtia on nyt kesällä tullut niin Aistinko paljon. Mutta sinussa Manu-fanin, joka on katkera hieman tästä? En mä sillä lailla katkera voi olla, mä vaan ihmettelen, että kun kuitenkin katsoo sitä koko taloudellista yhtälöä ja sitä, että miten paljon niin kuin, nimenomaan kentällä investoidaan surutta ja otetaan niin kuin, valtavaa riskiä koko ajan ja ns. Niin kuin, kokeillaan kaikkea ja on sielläkin niin kuin, sitä pelaajaa tullut sisään aika isolla kauhalla, niin sitten niin tommosia, ja en siis sillain niin kuin läheisesti tunne niin kuin montaa Unitedin työntekijää tai mitään tälleen, että joka mun kaveri olisi nyt saanut sieltä potkut ja mä sen takia tässä avaudun, vaan enemmän niin kuin sitä, että mä katson sitä ulkopuolelta ja toi tuntuu niin kuin vähän siltä, että jalkapallobisnes ei ole sama kuin vaikka öljybisnes tai kaasubisnes tai joku muu tämmöinen puhtaasti kvantifioitava, että kyllä sillä niin kuin hengellä, mikä sinne seuraan ja yritykseen luodaan ja miten niin kuin kaikki työntekijät huomioidaan ja ei pelkästään pelaajat, vaan niin kuin koko se yhteisö, niin kyllähän se nyt heijastuu ulospäin, vaikka se olisi miten iso ja globaali brändi, niin kyllä nämä niin kuin tämmöiset jutut on sillä lailla tosi jännää luettavaa, että tällaista tapahtuu. Manu-brändinähän on valtava. Heillä on siis kannattaja ympäri maailman vieläkin. Kuka on seuraava Hollywood-tähti, joka ostaa tämän? Uusi Ryan Reynolds. Olisiko se olla nyt vaikka nainen? Kirsten Dunst, osta Manu, tee siitä sarja. Tämä oli tämmöistä hupailua, mutta vielä pakko sanoa, Jere Virtanenhan toi Manu Legendsit tänne, ja oli jotenkin hauska huomata, että kun hän kertoi tarinoita, että osa näistä legendaarista Manu-pelaajista niin eivät olleet koskaan tehneet lentokoneeseen check-inniä. Yksi pelaajista kysyi, että voinko tulla jo 3 päivää aiemmin, kun mulla olisi tässä aikaa, ja sitten Manun toimistosta tuli tämmöinen hyvin ammattimainen herrasmies, joka piti hommaa kasassa, ja hän näytti hyvin gaalassa, hyvin huolestuneelta. Kysyin häneltään, että voinko auttaa jotenkin, näytät hyvin huolestuneelta, niin hän sanoi, että sidon näiden jätkien kädet ja jalat noihin penkkeihin, kun ne ei malta olla, vaan lähtevät yöhön heti välittömästi, ja heitä piti rangaista niin, että kun osa ei ollut selvinnyt tuonne golfpeleihin, että heidän piti tulla etukäteen gaalaan ottamaan fanien kanssa valokuvia, ja se oli aika semmoista lapsijoukon yhdessä pitämistä ja sen seuraamana jopa niin kuin yllättävää, että he ovat tottuneet nämä huippupelaajat, että he kävelevät vaan lentokoneeseen ja sieltä ulos ja käyvät hoitamassa peliä sama homma. Käytännön asioita ei ole ehkä koskaan tarvinnut järjestelläkään. Joo, näin varmasti ihan arkea siellä, ja tosiaan Jeren niin tämä Manchester United museo ja kokoelmahan on ollut esillä, että mekin ollaan aikamoisia hamstrajia täällä Kuningaspeli-studiossa, että täältä löytyy kyllä monenlaista memorabiliaa, mutta Jere on sitten ihan omassa sarjassaan, että sieltä löytyy niin kuin aika harvinaisia tavaroita ja ihan stadionin penkeistä lähtien on hommattu, niin arvostan kyllä niin kuin omistautumista projektille. Ja varmaan seuraavalle. Huutokaupat ovat tulleet tutuksi, kun siellä oli museossa esimerkiksi, kun tämä Manun joukkue menehtyi lentokoneturmassa, niin erään pelaajan taskustakin on kolikkoja, hyvin tämmöisiä harvinaisuuksia paljon siellä. Mutta tämä kertoo siitä, että Manu on monelle hyvin rakas seuraaja. Herättää tunteita niin kuin ennen kaikkea. Aikaisemminkin täällä
sanottu omasta puolesta, että ei niin kuin muut joukkueet kuin ehkä klubi ja Gilla ja maajoukkue niin herätä semmoisia tunteita, mutta Manusta on kiinnostava puhua ja paljon niin kuin Suomen Manchester United kannattajien, joita löytyy monesta yllättävästäkin suunnasta, niin kyllä siitä tulee sillä lailla läppää heitettyä ja pelejä katsottua, mutta ei se nyt silti niin kuin sama juttu ole kuin klubi tai Huuhkajat tai oma seura, niin, tai Gilla siis, No tähän ehkä loppuun pari pointtia vielä tähän Manun juttuun, että ei tule enää työntekijöiltä Manulle kuin illallinen. Ja seuraavaan mestaruuteen voi mennä vielä Berpa Tovi, mutta otetaan seuraavat faktat. Äsken puhuttiin mestaruudesta ja mennään nyt Manchester Unitedin kautta, niin lähes yhtä dramaattiseen keskusteluun Valioliigaan liittyen, nimittäin todennäköisyydet sille, että mikä joukkue putoaa, niin ei mennä liian syvälle näihin, mutta yksi kiinnostava poiminta, eli Manchester Cityn kerroin voittaa sarja on kaikista matalin, eli pidetään suurimpana suosikkina, mutta myös kerroin sille, että putoaa sarjasta on vain 12,5, kun vaikka Arsenalilla se on 251. Ja jotenkin mä epäilen, että tässä on nyt jotain financial fair play-tekijöitä käsillä, eli niin kun, onko tämä nyt oikeasti näin, että City on jatkuvasti niin vaarassa, että tulee jotain sanktioa, että sitten sen kautta tippuu, että sen takia heitä pidetään joku näin tuolla tietää tippujen. enemmän kuin me. 12,5 tippuu, mutta Chelsealla 31. Onko Valioliigassa tällä kaudella tulossa joku käsittämätön kriisi? Otetaanko Jason tähän ensimmäisen kauden viimeisen jakson loppuun, niin vähän tämmöisiä katsomissuosituksia meidän tauolle? Joo, siis Kuningaspelin ensimmäinen tuotantokausihan tosiaan tässä pikkuhiljaa päättyy tähän jaksoon 10 ja tulemme toivottavasti palaamaan äänialoille melko pian. Kiinnostuneet yhteistyökumppanit saa myös olla yhteydessä ja nykyisille kumppaneille iso kiitos tästä kaudesta. Ja tosiaan nyt kun me ollaan tauolla ja suurin osa ehkä jalkapallosarjoista kansainvälisistä on tauolla, niin totta kai se, mitä kannattaa tehdä, on mennä katsoa paikallista futista, on se sitten Veikkausliigaa 1, 2, 5, 6 tai ihan mitä vaan, vaikka naisten kansallista liigaa tai jotain junnupelejä. Jalkapalloa kyllä löytyy ja se on usein livenä kaikista parasta ja totta kai ruudun kautta näkee niin kuin Veikkausliigaa 1, onko siellä 2 pelejä, televisioidaan kansallisen liigan pelejä totta kai. Mutta sitten jos tämä ei riitä, niin poimitaan pari tällaista katselusuositusta tosiaan, että jos haluaa vähän erilaista jalkapalloviihdettä, niin itse ainakin tullut kulutettua jo ehkä sieltä 90-luvulta, jolloin 4 oli juuri lanseerattu, ja sieltä tuli tällainen Dream Team-niminen sarja. Harchester United. Kyllä, kertoi Harchester Unitedista, ja oli en tiedä, voinko suositella sitä katsomaan uudestaan, se oli ehkä vähän aikansa tuote, mutta tämmöinen fun fact, että meillä oli Sveitsissä joskus tämmöiset elokuva- kautta TV-sarja-aiheiset firman naamiaiset, niin mähän menin Harchester Unitedin full kitissä, olin ostanut sen Classic Football shirtsista, niin ja oli itse asiassa joku tämmöinen Valioliigapallo vielä kainalossa, niin kyllä se, että se oli vähän semmoinen tietäjät tietää, että osa on sillä lailla, että oot se naamioitunut futispelaajaksi, että mikä sarja toi mukaan on, ja sitten ne, jotka ties, osas kyllä arvostaa sitä. Mut niin, eli ei ehkä... Dream Team oli aikaansa edellä, siis värimäärittelijä oli ottanut vanhoja Valioliigapelejä ja valinnut pelipaidat ja vetänyt ne violeteiksi. Kyllä. Se oli upeat matskua. Ja joo, siis semmoinen paita olisi pitänyt tänne seinälle varmaan kaivaa. Kyllä se jossain on talles vielä. Mutta joo, ehkä näitä uusia, niin mitä sieltä Netflixin tai vastaavien maailmasta löytyy, niin Ted Lasso, ehdoton suositus. Mulla oli itsellä vähän ennakkoluuloja siihen. Mä ajattelin, että tämä ei ehkä ole niin kiinnostavaa, että on vaan tämmöistä
UK-läpänheittoa. Mä katsoin 3 jaksoa, ei pystynyt enempää. Pitääkö mun aloittaa niinku uudelleen ja kärsivällisesti päästä? Missä vaiheessa mä jään koukkuun siihen? Kyllä mä katsoin kaikki siis tosi nopeasti koko setin. Kyllä siihen sillä lailla, mun mielestä se oli ihan jees. Ja sitten tämmönen, jos haluaa vähän eksoottisempaa meininkiä, niin toinen Netflixistä löytyvä tämmönen Club de Cuervos, joka on niinku Netflix latinalaisen Amerikan tuotanto käsittääkseni, ja siinä on sitten vähän samaa meininkiä, mutta ehkä eri kulttuurisessa kontekstissa, aika vauhdikkaita henkilöhahmoja ja tarinoita tässäkin, ja sitten ehkä vielä 3. suositus, tämä taitaa löytyä taas MTV-katsomolta, niin tämmöinen Jemme Bane, eli Kotikenttä nimellä löytyvä sarja, sitä on tehty 2 tuotantokautta, ja legendaarinen appelsiinin pomputtelija, tai itse asiassa ei appelsiinin pomputtelija, vaan Zlatan pomputtelee appelsiinia ja Jon Karev jalkapalloa, niin Jon Karev on siis nykyään näyttelijä, ja hän on yhdessä pääosista tässä sarjassa, ja vetää mun mielestä ihan hyvin, että mä olin hänen kanssaan sattumalta pelaa golfia viime vuonna, ja hän vaan sanoi, että hän on näyttelijä nykyään, ja sitten Norjan palloliitolla töissä myös jossain roolissa, mutta on sitä, että Jon Karev on näyttelijä, mutta oli oikeasti aika hyvä, pakko niin kuin nostaa hattua, että hoitaa hommansa viimeisen päälle, että jos Jon Karevin näyttelijäsuoritukset kiinnostaa, niin taitaa löytyä MTV-katsomosta tämä sarja. Muutenkin kiinnostava tämmöinen niin kuin pohjoismainen draamasarja. En tiedä, löytyykö Lassi sulta jotain vastaavia mulle tulee nämä klassiset, mitä mä oon kattonut, Wrexham, tietysti kun Ryan Reynolds tuossa mainittiin, niin mun mielestä se oli hyvä. Vähän erilainen lähestyminen futikseen. Sitten toi Sunderland Till I Die, kyllä mä dikkasin siitä. Ja tietysti tässä kun ollaan puhuttu Manchester Citystä, niin kyllä se triple oli aika hyvä, jossa voittavat kaiken, mitä voi Valioliigaseura voittaa. Niin. Ehkä itseen jäi jopa niin kuin Zlatan kirjan ensimmäistä säkeestä, kun hän antaa Pep Guardiolalle vähän lokaa, niin kun katsotte sitä, niin kannattaa katsoa sillä silmällä, että annetaanko tästä Pepistä vähän kiilotettu kuva. En tiedä. Mutta nämä 3. Kiitos kaikille, jotka on ollut mukana tämän tuotantokauden. Kuningaspeli tosiaan vetäytyy pienelle kesätauolle, ja palaamme lähitulevaisuudessa jossain formaatissa toivottavasti aalloille. Kaikki jaksot löydät osoitteesta pallomeri.net, Spotifysta sekä YouTubesta, ja kannattaa seurata myös Kuningaspelin TikTok- sekä Instagram-tilejä. Sieltä sitten löydätte jälleen informaatiota, että milloin ollaan takaisin linjoilla. Ja Kuningaspelistähän täällä puhutaan. Kiitos kun olet ollut mukana. Nähdään kentillä ja nähdään jälleen pian uudistetussa studiossa. Kiitos Jason, kiitos kuuntelijat. Totta kai tämä jakso 10 on myös omistettu selostaja, toimittaja, legenda Tapio Suomisen muistolle. Hän oli todella rautainen urheilumedian ammattilainen ja kaikkien urheiluihmisten rakastama hahmo, edelläkävijä monessa asiassa ja tuottanut allekirjoittaneelle sekä varmasti monelle muullekin suomalaisen jalkapalloilun ystävälle paljon ikimuistoisia hetkiä selostuksillaan. Elikkä lepää rauhassa, Tapio. Emme kuitenkaan pidä tällä kertaa hiljaista hetkeä, koska se ei podcast-formaatissa keskimäärin toimi niin hyvin, vaan kuunnellaan yksi ääninäyte, joka itsellä ainakin on kaikista peleistä, otteluista, mitä olen ikinä katsonut, niin varmaan se eniten tunteita herättänyt jalkapallohetki jostain kumman syystä. Tässä oli niin paljon symboliikkaa itsellekin ja olin jossain tuolla Välimerellä hyvin kaukana sieltä, missä peli tapahtui, tai siellä, missä Yle Areenan edes pitäisi virallisesti toimia, mutta sain sen näkymään ja ikimuistoinen jalkapallohetki. Hyvästä paikasta vapaa potku 25 metristä. No, toki kaukaa, mutta on näiltä etäisyyksiltä joskus maalajakin isketty. Ja nyt täällä nousee sitten koko
mitä tuohon voi sanoa? Tuossa on niin aitoa tunnetta ja jotenkin hieno hetki. Kiitos Tapio.